Suomen perustuslaki. 1. luku, 2. momentti. Valtiovalta Suomessa kuuluu kansalle, jota edustaa valtiopäivillä kokoontunut eduskunta. Suomi on edustuksellinen demokratia, jossa kansa valitsee itseään ja mielipiteitään edustavan haluamansa henkilöt, jotka hoitavat lakien ja muiden julkisten päätösten tekemisen. Tämä antaa näiden edustajien, ainakin teoriassa, tutustua päätettäviin asioihin paremmin ja tehdä päätöksiä parhaan mahdollisen tiedon kanssa. Tämä kuitenkin vaatii sen, että nämä päättäjät äänestetään tehtäviinsä. Siksi Suomessa on useita eri vaaleja valitsemaan edustajat erilaisiin valtuustoihin. Tässä sarjassa käymme läpi, miten erilaiset vaalit toimivat ja mitä eri parlamentit tekevät. Mutta käydään ensin läpi muutamia yhteisiä tekijöitä lähes kaikille vaaleille. Jokaisella täysi-ikäisellä äänioikeutetulla on yksi ääni. Äänioikeus vaihtelee vaalista riippuen, käymme ne läpi omissa videoissaan. Äänestys tapahtuu kuitenkin samalla tavalla. Huomattavasti ennen vaaleja maa on jaettu vaalipiireihin, jotka noudattavat yleensä kunta- tai maakuntarajoja. Jokaisessa näissä käydään oma, toisistaan irrallinen vaali. Jokaiselle vaaleihin asetetulle ehdokkaalle on annettu numero. Kun äänestäjä käy äänestämässä ja kun hänen henkilöllisyytensä on tarkistettu, äänestäjälle annetaan lipuke, johon tulee kirjoittaa vain hänen valitsemansa ehdokkaan numero, eikä mitään muuta. Kaikki muut merkinnät lipukkeessa johtavat äänen hylkäämiseen. Vaalisalaisuus on Suomessa lähes pyhä, eikä annettua ääntä tarvitse kertoa tai jossain tapauksessa edes saa kertoa muille. Varsinainen vaalipäivä on lähes poikkeuksetta sunnuntai, ja silloin äänestää voi vain äänestäjälle osoitetulla äänestyspisteellä. Tätä ennen yleensä tarjotaan kuitenkin ennakkoäänestys, joka kestää noin viikon, ja silloin voi käydä äänestämässä missä tahansa ennakkoäänestyspisteessä. Suomessa äänestäminen on vahvasti sidottu puolueisiin. Kun annat äänesi ehdokkaalle, annat samalla myös äänen hänen puolueelleen. Kuvitellaan, että vaaleissa on ehdolla 3 puoluetta, joilla kullakin on 3 ehdokasta. Tarjolla on 6 paikkaa valtuustossa. Äänet jakautuvat näin. Kun äänet on laskettu, jokaisen puolueen ehdokkaat asetetaan järjestykseen heidän saamansa äänimäärän mukaan. Jos ehdokkailla on yhtään paljon ääniä, heidän järjestyksensä arvotaan. Tämän jälkeen ehdokkaille rakennetaan vertailuluvut. Puolueen eniten ääniä saaneen ehdokkaan vertailuluku on koko puolueen saamien äänien summa. Seuraavaksi eniten saaneen puolet tästä, kolmanneksi eniten kolmannes ja niin edespäin. Nyt paikat valtuustossa jaetaan tämän vertailuluvun perusteella. Puolue ja ehdokas, jolla on suurin vertailuluku, saa ensimmäisen paikan, sitten toiseksi suurin ja niin edespäin, kunnes kaikki valtuustopaikat on jaettu. Tässä esimerkissä puolue Alfa sai 3 paikkaa, puolue Beta 2 ja Omega 1. Suomessa on vuoden 2022 alussa 22 rekisteröityä puoluetta, joista 10 on tällä hetkellä edustaja eduskunnassa. Ahvenanmaalla on oma puoluerekisterinsä. Puolueet hyväksyy ja puoluelistaa ylläpitää patentti- ja rekisterihallitus. Puolueen voi rekisteröidä yhdistys, joka täyttää tietyt organisaatiolliset reunaehdot sekä kerää 5000 niin sanottua kannattajakorttia täysikäisiltä Suomen kansalaisilta. Kannattajakortti ei vaadi puolueen jäsenyyttä eikä edes aikomusta äänestää puoluetta, vaan kertoo, että henkilö kannattaa puolueen perustamista. Jos puolue ei saa 2 peräkkäisissä eduskuntavaaleissa kansanedustajan paikkaa, eikä vähintään 2% koko maan äänistä, se poistetaan puolueen rekisteristä ja 5000 kannattajakorttia pitää kerätä uudelleen. Yksittäisiin vaaleihin voi asettua ehdokkaaksi myös ilman puoluetta, jos ehdokas kerää vaaleihin tarjottavan määrän kannatuskorttia itselleen. Tällöin ehdokas edustaa niin sanottua kannattajayhdistystä, joka vaaleissa rinnastetaan yhden henkilön puolueeseen.